No niin, tervetuloa tänne Porin Nuorkauppakamarin Tulevaisuuden menestyjät -webinaariin toiseen osaan. Ja me ollaan saatu tänne todellisia ammattilaisia paikalle Säästöpankista. Ja saatte itse kertoa itsestänne ja vetää teidän hieno show nyt seuraavaksi. Tervetuloa ja nautitaan tästä annista, mitä täältä saadaan. Mahtavaa, kiitos paljon Minttu alustuksesta. Tosiaan hei, meillä olisi tarkoituksena vetää teille nyt sitten tämmöinen niin sanottu oman talouden tuokio, eli käydä vähän talousasioita läpi, miten sitä oman talouden hallintaa pystyy seuraamaan ja miten siihen pystyy vaikuttamaan, ja tähän lisäksi ajatuksena käydä vähän sijoittamiseen liittyviä asioita, eli varautumista niin sanotusti monesta eri suunnasta. Ja mun nimi on tosiaan Henri Korpela, toimin Aito-säästöpankissa rahoituspäällikkönä henkilöasiakkaiden parissa, ja omaan työhön kuuluu hyvin vahvasti tämä taloudenhallinnan suunnittelu, rahoituskuvioiden mitoittaminen ja yhdessä niin kuin ratkaisujen sit löytäminen ja asiakkaiden unelmien toteuttaminen. Jes, ja mä oon Mäensivu Sami, mä toimin sitten sijoituspäällikkönä täällä Aito-säästöpankissa, ja asiakaspiiriin kuuluu tosiaan henkilöasiakkaiden ja yritysasiakkaiden tämmöiset isommat sijoitusliiketoimintaan liittyvät asiat. Sen lisäksi kyllä ihan mielellään keskustelen säännöllisestä säästämisestä nuorten ihmisten kanssa, että siellä on yleensä sitä uutta drivea, mikä sitten nostaa kiinnostusta näihin asioihin. Ja tosiaan webinaari nauhoitetaan ja jälkeenpäin myös katsottavissa, ja meillä on tosiaan ajatuksena Samin kanssa, että vedetään tämä tämmöisessä Kahoot-muodossa tämä meidän esitys sitten, ja me voitaisiin ottaa tänne aktiiviset liittyjät ja lähteä sitten tässä pikkuhiljaa liikkeelle. Ja siellä kaikki osallistujat jo ovatkin, niin lähdetään starttaamaan Kahootia. Eli tervetuloa Oman talouden tuokion webinaariin. Ja tosiaan niin ajatuksena olisi vähän alkuun kertoa, kun ollaan tosiaan Säästöpankista, että kerrotaan Säästöpankin ajatuksesta ja ideologiasta hiukan laajemmin, kerrotaan mikä on aito säästöpankki ja vähän sitä meidän ydinideaa, että mitä me täällä sitten työpäivinä teemme niin sanotusti. Me voitaisiin ottaa ensin tämmöinen alkukysymys vielä ja päästään sillä sitten niin sanotusti liikkeelle. Lämmitellään, onko Säästöpankki entuudestaan tuttu? Ja tosiaan kännyköillä saatte vastattua niihin kysymyksiin. Yes. Säästöpankki entuudestaan ei ollut tuttu tässä kohtaa kenellekään, eli mitä me käytännössä ollaan, niin mä annan ihan semmoisen lyhyen briefauksen vielä, eli me ollaan säästöpankkiryhmää, joka koostuu monesta eri säästöpankista, ja me puhalletaan kaikki käytännössä yhteen hiileen, mutta toimitaan eri puolilla Suomea vähän niin kuin omilla alueilla niin sanotusti. Ja meillä on tosi pitkät juuret, meillä on säästöpankkiryhmällä yli 200-vuotinen historia, ja meidän ajatus nimenomaan olla siinä asiakkaan keskiössä, eli parantaa asiakkaan taloutta, pyrkii tuomaan säästämistä siihen asiakkaan talouteen mukaan, olla lähellä, kehittää digitaalisia palveluita niin, että päästään siihen oikeasti asiakasytimeen kiinni, että asiakkaat pystyy saamaan sen, minkä ne oikeasti sitten tahtoo myöskin, ja halutaan myöskin kohdata meidän asiakkaat myös inhimillisesti siellä, missä he haluavat meidät sitten kohdata. Ja pikkasen ehkä voisin tässä kohtaa nostaa vähän noita meidän ydinarvoja, mitä meillä sitten säästöpankkiryhmällä itse asiassa on, ja meillä on tosi lähellä, niin kuin sanoin alkuunkin, se asiakasläheisyys, eli me halutaan olla asiakkaan eri elämäntilanteissa mukana, ja nyt kun me puhutaan niin kuin nuorten taloustaidoista, niin halutaan olla myöskin nuorten tukena siinä, että miten sitä omaa taloutta pystyy hallinnoimaan, ja miten sitä pystyy kehittämään, ja myöskin välttämään niin sanottu semmoisia sudenkuoppia, jos tämmöistä termiä nyt voi tässä kohtaa käyttää. Me tehdään yhteistyötä niin talon ja ryhmän sisällä, kuin totta kai asiakkaidenkin kanssa, heidän eri elämäntilanteissa, ja meille myös tosi tärkeitä arvoja on totta kai vastuullisuus monellakin eri saralla, ja myös totta kai se tuloksellisuus sitten, että pyritään kasvamaan ja kehittymään ja luomaan tulosta niin, että pystytään auttamaan sitten meidän toimialueilla olevia eri kohteita. Ja jos me mennään nyt tästä säästöpankkiryhmästä vielä vähän pienempään palikkaan, eli mennään tuonne meidän toimialueeseen, missä me Aito Säästöpankki sitten toimitaan, niin siinä on selkeästi vähän paikkakuntia isompia, missä toimitaan niin kuin ydinalueita, mutta lyhykäisyydessä niin Satakunta,
Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa ja uusimpana nyt sitten Turku on tullut sitten meidän kuvioon mukaan, ja tuossa vähän noita teknisiä lukuja sitten mukaan ja vähän niitä palveluitakin, mitä ehkä normaalisti niin nuori kuin vanhempikin asiakas tarvii siinä arkielämässä sitten. Tämä on meille tosi tärkeä asia, eli puhuttiin sitten tuloksellisuudesta, niin mehän jaetaan siis meidän voittovaroja hyvän tekeväisyytenä niin eri kohteisiin, kehittämään nuorten liikuntapalveluita, kehittämään kulttuuria, lasten ja nuorten harrastuksia, tuosta skaala on todella laaja ja niitä vaihtoehtoja löytyy vaikka ja mitä. Meillä joka vuosi pystyy nimenomaan hakemaan näitä eri rahoituskohteita sitten, mihin me niitä voittovarojamme sitten jaamme. Ja mä en ehkä tässä kohtaa nyt puhu meidän niin kuin omistajarakenteesta, että meillähän säätiöt omistaa sitten Aito Säästöpankin käytännössä, mutta meidän ydinideologia on se, että me halutaan niin kuin kasvattaa elinvoimaisuutta meidän niin kuin toimialuetta, ja niin kuin puhuttu ryhmänä, niin toimitaan joka puolella Suomeen, niin tehdään sitä joka puolella myös Suomeen käytännössä. Sitten me voitaisiin oikeastaan lähteä tämmöisen pienen pohjustuksen jälkeen tähän niin sanottuun pihviin, eli lähdetään sitä raha-asioiden suunnitteluun miettimään, hypätään ihan niinkin yksinkertaisen asian kuin arjen raha-asiat. Ja voitaisiin ottaa tähän pikku kysymys alkuun, eli mikä on arjen budjetoinnin päätavoite? Mitä siihen vastaisitte? Yes. Sieltä tuli pikkasen hajontaa, eli oikeastaan molemmat todella hyviä vaihtoehtoja, mutta nimenomaan tämä nimenomaan, että hallitaan tuloja ja menoja, eli suunnitellaan sitä arkea, mistä se tulo tulee siihen, eli paljon sitä voi käyttää ja mihin eri kohteisiin se tulee sitten menemään siinä arjessa ja mitä sinne viivaalle sitten loppujen lopuksi jää. Ja totta kai kuluttaminen on hyvä asia, jos se panostetaan itseensä, mutta liikakulutus on sitten, jos ei oma budjetti kestä, niin voi mennä hieman yli niin sanotusti. Ja jos puhutaan siitä vielä yhdestä vaihtoehdosta, mikä tuolta löytyy, eli ottaa lisää lainaa, niin se riippuu taas, onko se hyvä vai huono asia käyttötarkoitukseen liittyen sitten. Joo, itse asiassa jos kansantalouden näkökulmasta miettii säästää kaikki rahat vaihtoehtoon, niin sehän on kansantaloudelle jopa huono asia, että se raha ei liiku siellä kansantalouden rattaissa, mutta nyt ehkä mennään vähän väärään aiheeseen noiden suhteen, mutta tosiaan budjetoinnin päätavoitteena on hallita niitä tuloja ja menoja. Yes. Ja sieltä tosiaan Minde hyppäsi kärkeen ja oli selkeästi tässä kohtaa hereillä ja monta muutakin oikeat vaihtoehtoa tietysti löytyy siihen mukaan, mutta tästä päästään jouhevasti sitten eteenpäin. Voitaisiin hypätä tämmöiseen omaan henkilökohtaisen lempityökaluun, eli me käytetään meillä, kun tavataan asiakas, on se sitten niin nuori ensiasunnon ostaja kuin kokenut vaikka asuntosijoittajakin, ja jos puhutaan nyt varsinkin nuorista, niin tämmöistä niin sanottu budjettityökalu, mitä me kutsutaan oman talouden tuokioksi meillä, tai yhtä osaa sitä oman talouden tuokiosta. Ja siinä on hyvä lähteä miettimään, että jos mietitään sitä, että miten sitä omaa taloutta sitten hallitaan, niin aluksi pitää laittaa totta kai, niin kuin tuolla yläsarakkeessa on, niin tulot sinne listalle, eli mistä ne tulot sitten ikinä tuleekaan. Onko se hetkellinen opintolaina, onko se joku palkka, teetkö jotain osa-aikaista töitä tai jotain pätkätöitä tai oletko päivittäisin ihan vakituisessa työsuhteessa kokoaikaisena, voi löytyä tukia eri muodossa ja voi olla vaikka mitä mahdollisia tulonlähteitä, mutta ne olisi hyvä ensin kartoittaa, että mitä siellä kuukaudessa tulee, ja jos siinä on hirveästi vaihtelua, niin laskee vähän sitä keskiarvoa, että missä kuukausittain mennään, niin saadaan semmoista selkeää kuvaa ja rakennelmaa, että minkä verran sitä rahaa siinä arjessa oikeasti sitten käytännössä on. Ja tähän voisi listata sitten perään vielä, eli kun me mietitään sitä menopalettia, niin kulut voi jakaa pakollisiin ja vaihtoehtoisiin kuluihin. Eli varsinkin nuorilla, kun rahaa tulee sitten vaikka synttäreistä tai osa-aikatöistä tai vakitöistäkin, niin on hyvä ensin kartoittaa, että mitkä on ne pakolliset menot kuukausittain, eli mihin menee satavarmasti aina joka kuukausi tietty summa. Ja sen jälkeen tulee vaihtoehtoiset kustannukset, eli käytännössä kaikki semmoinen kiva ylimääräinen tekeminen niin sanotusti, mikä ei ole välttämättä ihan täysin pakollista. Ja jos me mietitään vähän tarkemmin vielä sitä, että mistä ne kuukausittaiset kulut muodostuu, niin jos on niin onnellinen tilanne, että asuu vaikka vanhempien luona, että kuluja ei ole, tai muu ratkaisu, missä kulurakennetta asumisen suhteen ei ole, niin siinä on jo semmoinen selkeä säästö niin sanotusti tällä hetkellä. Se antaa potentiaalia hyvin vahvasti siihen, että siinä arjessa pystyisi säästämään. Mutta käytännössä kuluerät, mitkä on niin kuin toistuvia, niin asuminen,
lämmitys, vesi, sähkö, vuokra, mitä kaikkea asumiseen liittyy. On pakollisia laskuja, löytyy puhelimet, netit, harrastemaksut, tämmöiset, mitkä toistuu niin kuin joka kuukausi. Ruoka on pakko ottaa huomioon, ja jos tämmöistä laskuria vaikka itse kotona sitten vähän raamittelee ja tekee, niin laskisin sen pikkasen yläkanttiin, koska se tulee helposti laskettua, että eihän mulla noin paljon mene, mutta kaikki me halutaan totta kai syödä niin, että voidaan syödä terveellisesti ja ravintopitoista ruokaa. Ja totta kai sitten myös tulee mukaan sitten kaikki liikkuminen, eli jos on autoa tai bussikorttia tai muuta, että mitä siihen menee kuukaudessa, ja vakuutusmaksut totta kai sitten myöskin viimeisenä. Eli näistä niin kuin perusraameista rakentuu se tasainen runko, jonka jälkeen tulee sitten ne kivat jutut, ekstra jutut, mitä tehdään, kun toivottavasti rahaa on sitten jäänyt jäljelle. Ja jos haluaa vähän semmoista kättä pidempään, että voi vähän itse vaikka pyöritellä tämmöistä laskuria siinä arjessa, että saa selkeästi kuvan siihen, että katsoo vaikka sieltä omalta tililtä, että mihin se raha oikeasti menee, niin tuolla alhaalla toi Marttojen ja Takuusäätiön sitten linkit, mistä löytää vähän samantyylistä laskuria, niin siinä pystyy itse sitten sitä taloutta vähän suunnittelemaan. Yleensä jos mietitään vielä sitä arjen kulurakennetta, niin yleensä siellä tulee tosi paljon niitä piilokuluja just niihin vaihtuviin kustannuksiin, eli ei huomata niitä pieniä yksittäisiä ostoja, mitä tulee useita vaikka päivässä tai joka päivä, niin niistä kertyy yleensä tosi huomattava summa sitten siihen arkeen. Ja laskurissa totta kai pitää ottaa huomioon myöskin vielä lisää pakollisia sen, että jos on jotain lainoja, niin niistä koituvat korkokustannukset ja lyhennykset sitten myöskin mukaan. Joo, sehän niin kuin, tämän budjettiraami, mikä tässä on, niin se haaste on se, kun siellä ei ole sitä yllätykset osa-aluetta, vaan tämä on niin kuin niitä, mitä osataan arvioida, mutta sitten ne yllätykset puuttuu sieltä matkasta. Et sen takia tämän lopputuloksen, mitä tuohon laskelmaan pitäisi saada, niin täytyisi olla jonkun verran plussan puolella. Ja se, mitä siellä plussalle menee, niin liittyy sitten myöhemmässä vaiheessa mun osa-alueeseen, niin puhutaan tämmöisestä puskurirahastosta, mikä kerryttäminen voisi olla järkevää. Tuohon vielä lisään tuohon Sami, eli Sami sanoi tosi hyvin tuon lisänä, että puuttuu ne yllättävät menot, mihin olisi pakko varautua, koska yleensä, jos me puhutaan vielä vähän siitä oman talouden budjetoinnista lisää tai syvemmin, niin siinähän jos raha loppuu kesken, niin se budjettivaje käytännössä nostetaan sitten jollain, eli mistä se raha tulee, niin päästään siinä sitten hetken päästä sitä tutkimaan ja miettimään tarkemmin yhdessä. Voidaan mennä. Seuraava kysymys. Lähdetään syvään päätyyn, eli niin sanotut pikavipit, eli mitä ne ovat? Muistakaa sana budjettivaje. Yes. Siellä hienosti vastattiin oikein tähän meidän kysymykseen, eli jos otetaan nyt ihan kenen vaan ihmisen, niin nuorten kuin vanhempien näkökulmasta, semmoiset elementit, millä sen oman talouden oikeasti pystyy viemään aika vaikeaseen tilanteeseen, niin on se, että oma eläminen menee niin tiukalle, että joko se ei kestä niitä nykyisiä kulutustottumuksia tai tulee niitä yllätyksiä, mihin ei ole säästöjä olemassa, niin todennäköisesti siihen otetaan jonkunnäköinen luotto helpottamaan sitä arkea ja siinä kohtaa ruvetaan menemään jo vähän väärää suuntaan, koska se menee käytännössä kulutukseen. Ja pikavippi, mä voin noista kysymyksistä hiukan avata vielä, niin helppoa halpaa rahaa se ei todellakaan ole, eli näiden tyypillinen elementti on se, että ne on yleensä todella kalliita lainoja, eli maksatte niin sanottua korkoa siitä otetusta lainasta, ja se on yleensä todella kallista tämmöisissä nopeissa lainoissa. Ja totta kai, toi on ehkä oikein, että vippejä pikaisille ihmiselle, mutta siinä kohtaa mennään jo vähän niin kuin väärään suuntaan niin sanotusti, jos voi sanoa, että maltti on valttia, ehkä hakisi sitä sitten sen säästämisen kautta muuten. Ja hyvä tapa maksaa pelivelat, niin se on aivan täysin väärä raide sitten. Voisin tuohon vielä sanoa katsoville nuorille semmoisen, että näissä pikavipeissä on vielä semmoinen tilanne, että niitä on äärettömän siis helppo ottaa, ja missään nimessä en voi suositella sitä, koska jos tavallaan oman talouden haluaa oikeasti tosi tiukalle, niin sitten me mennään tuohon suuntaan. Eli koittakaa välttää. Meidän seuraava kysymys on tämmöinen, kun luottotiedot tarkistetaan, kun haet. Eli mitä haet? Tai millaisissa tilanteissa? Yes.
Siellä ollaan hyvin kartalla oltu vastausvaihtoehtojen kanssa, eli näistä vaihtoehdoista niin pankista lainaa haettaessa ja vuokra-asuntoa haettaessa, niin totta kai luottotiedot tarkistetaan sitä varten, että luottotiedot todentaa sen, että asiakas on hoitanut asiansa hyvin käytännössä. Eli varsinkin nyt nuoret, kun miettii, että onko sillä yhdellä ongelmalainalla jotain väliä, jos se menee pieleen, niin on, koska se vaikuttaa teidän tulevaisuuteen myös todella vahvasti. Ja tuossa on nyt vaihtoehtona vielä passia pankista rahaa hakiessa, niin niihin riittää henkilöllisyystodistus käytännössä tällä hetkellä. Mutta esimerkiksi, jos haette töitä sitten jostain, niin aika monessa työpaikassa luottotiedot myöskin tarkistetaan. Se on työnantajalle sitten monta kertaa se vastaus myöskin, että pystyt hoitamaan ne omat asiat käytännössä kuntoon. Ja monessa paikassa käsitellään vaikka rahaa, niin se luottotietojen oleminen, että ne on kunnossa, niin on erittäin tärkeää. Kyllä monessa talouspainotteisessa työssä tai luottamuspainotteisessa työssä, niin luottotietojen menettäminen voi olla este sen työpaikan saamiselle. Että se voi johtaa siihen, että uravalinnatkin joudutaan miettimään uudestaan niiden mennessä pois. Juuri näin. Sami hyvin tuohon täydensi ja mun mielestä me voidaan tästä jatkaa itse asiassa eteenpäin. Siellä on Minde pitää hyvää kaulaa ja hyppää Sami vaan seuraavaa väittämään. Ja seuraava kysymys olisikin sitten tämmöinen, että maksuhäiriömerkintä kun syntyykö se siitä, kun maksat laskun kerran myöhässä? Pitääkö paikkansa vai onko väärin? Yes, ja sieltä saatiin oikea vastaus, eli tämä on just sitä, mitä tuossa nyt aikaisemminkin juteltiin, eli maksuhäiriö ei synny yhdestä maksamattomasta laskusta, vaan siitä tulee monta kehotusta ja todennäköisesti perintäyhtiöltäkin tulee vielä viestiä ja niitä tulee paljon ennen kuin se käytännössä sitten menee niin sanotusti seinään, eli muodostuu maksuhäiriömerkinnäksi. Niin jos semmoinen tilanne, että on tiukalla, niin siinä kohtaa kannattaa ruveta jo sitten puhua vaikka läheisille tai muille, että se on paras tapa, että vaan suun oikeaan aikaa, että nyt on tiukka tilanne, että ei päästä sitä maksuhäiriömerkintää syntymään, koska sitten nuo edellä mainitut asiat, mistä puhuttiinkin, niin elämä vaikeutuu huomattavasti niin sanotusti. Juurikin näin, ja sitten semmoisessa tilanteessa, että jos tuntuu siltä, että nyt on niinku vaikeuksia saada tämä maksu hoidettua eteenpäin, niin aikaisessa vaiheessa laskuttajaan yhteyden ottaminen niin yleensä auttaa siinä tilanteessa. Eli heillä sitten löytyy kaikennäköisiä maksuohjelmia ja tämmöisiä, millä pystytään niinku sitä omaa tilaa helpottaa, että sä selviit niistä. Et kannattaa olla niinku proaktiivinen siinä, että itse lähdet liikenteeseen mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, jos tulee niitä haasteita, niin silloin se on aina helpompi kiivetä se vuori ylitte. Kyllä. Mä lisäisin tuohon Samiin vielä sen, että kun te olette nyt nuoria pääosin, ketkä siellä katsoo, niin jos oma talous menee tiukalle ja rupeaa sitten olemaan niin, että ei pysty maksamaan niitä laskuja, niin rohkeasti vaan sit vanhempiin tai läheisiin tai sukulaisiin tai keneen vaan yhteys semmoiseen, kuka voisi mahdollisesti auttaa, niin se puhuminen on niin kuin ensiaskel siinä, että saadaan selvitettyä ennen kuin käytännössä käy mitään pahempaa. Et kun avaa vaan suun, niin sillä pääsee aika hyvin rohkeasti eteenpäin. Hienoa. Sitten me voitaisiin jatkaa oikeastaan tuolla meidän Samin teemalla, eli mennään säästämisen pariin. Jes, eli tehdään kapulan vaihto. Pankkiliiketoiminnassa ja pankkitoiminnassa puhutaan yleensä säästämisestä ja sijoittamisesta, ja niillä periaatteessa tarkoitetaan vähän kahta eri asiaa. Säästämisellä puhutaan tämmöisestä niin kuin yleensä lyhytaikaisemmasta ja mahdollisesti tämmöisestä niin kuin säännöllisestä liiketoiminnasta, kun sitten taas sijoittamisessa niin voidaan puhua sitten semmoisista isommista kertapoteista ja yleensä pidemmästä ajasta. Mutta lähdetään tästä eteenpäin. Eli ensimmäinen kysymys, mitä tarkoittaa puskurirahasto? Ja tämän mä itse asiassa mainitsinkin jo tuolla aikaisemmassa vaiheessa, mutta katsotaan, että onko jäänyt mieleen. Jes, sieltä tuli vastaus ja vastaus osui oikeeseen, eli puskurirahasto, vaikka nimessä rahasto onkin, niin sillä kuitenkin tarkoitetaan tämmöistä niin kuin lyhyen ajan yllättäviin kuluihin varautumista, ja silloin se oikea vaihtoehto, mihin tämmöistä varaa kerrytetään, on toi tili. Eli tuolta löytyy vastausvaihtoehtona myös rahasto, jolla maksetaan velkoja. Rahasto lähtökohtaisesti on tämmöistä vähän pidempiaikaista säästämistä varten. Ja eläkesäästötili vielä tosi paljon enemmän pidempiaikaista säästämistä varten, ja
käteinen lompakossa, niin se on semmoista vähän luvaisempaa sorttia. Ja sitten siirrytään seuraavaan kysymykseen. Eli kuinka paljon siellä puskurirahastossa tulisi olla varallisuutta? Mikä voisi olla suositeltu määrä? Ja no niin, nyt päästäänkin sitten hiukan avaamaan. Eli siellä tosiaan vastauksena oli 12 kuukauden palkka. Hieno määrä puskurivarallisuutta kyllä ja varmasti tuo semmoisen turvallisen tunteen. Mutta sanotaan, että semmoisen niin kuin lähtökohtaisessa tilanteessa, että jos sulla on elämä pyörii rattailla ja siihen tulee joku isompi yllättävä asia, mikä sitten haittaa sitä, niin tyypillisesti semmoinen 2-3 kuukauden menojen verran niin kuin sitä niin kuin tilillä turvassa olevaa varallisuutta, mitä käytetään sitten sen ajan ylipääsemiseen, niin on riittävän pitkä aika. Ja siitä ylimenevät osuudet on sitten sellaista, että se raha, vaikka on siellä jemmassa, niin se käy vähän tyhjäkäynnillä, koska tyypillisesti tämmöiset puskurirahastot, eli säästötilit, niin on niin kuin tuotoilta jää sitten muiden sijoitustuotteiden taakse. Ja aika vahvasti suositellaan kyllä, että semmoisen niin kuin pidempiaikaiseen säästämiseen niin olisi sitten vähän enemmän sitä varaa jossain muun tyyppisessä tuotteessa. Sitten tuo 1 kuukauden menot, niin se voi olla pikkusen liian lyhkäinen aika. Mä voisin tuohon lisätä vielä tuohon Samin hyvään kommenttiin sen, että kun me puhutaan tästä puskurirahastosta ja paljon sitä pitäisi olla, niin siinä tulee aika usein semmoinen ylitsepääsemätön fiilis, että kun miettii niitä omia tuloja ja suhteutetaan niihin omiin menoihin, niin ei siitä jää ihan hirveästi välttämättä tällä. Kun karsitaan vaihtoehtoisia kustannuksia, vaikka suoratoistopalveluita esimerkkinä nyt, niin se lähtee niistä pienistä summista, millä päästään kerryttää sitten näitä. Eli ei tarvitse alkaa miettimään, että mun pitäisi säästää nyt monia satoja euroja kuussa heti ja kaikesta pistää tavallaan, kaikki pistää säppiin, vaan se, että se tulee pienistä puroista tavallaan ne puskurit, mitkä kertyy. Ja sitten kun ne on tuolla linjalla, niin se antaa aika paljon turvaa siihen omaan arkeen, niitä yllätyksiä. Kyllä, eikö monesti onkin näin, että rahoitusneuvottelussa, kun sitä puskurirahastoa lähdetään kerryttämään, niin se lasketaan noin vuoden mittaiselle ajalle se kerrytysaika, että saadaan... Kyllä, juuri näin, eli suurin piirtein vuoden mittaisella, että miten me saadaan kerrytetty sitä puskuria, pyritään tekemään sitten mahdollisimman realistinen, että se on lähellä sitä, mihin me tähdätään. Joo, ja elämän ei kuitenkaan pidä olla kädestä suuhun, että ei tarvitse tehdä semmoista, että sä et 3 kuukauteen syö mitään, että sä saat tuon kerrytettyä, vaan se tulee sitten ajan myötä säännöllisesti sinne säästämällä. Sitten seuraava kysymyksen pari. Mikä olisi hyvä ensimmäinen säästökohde? No, tässä ehkä hiukan annettiin jo semmoista vinkkiä, että mikä se voisi olla. Katsotaan, millaisia vastauksia sieltä tulee. No juurikin näin. Eli niin hienoja asioita kuin luksuslomat, uudet puhelimet tai autot on monesti jopa tosi tarpeellisia moneen eri asiaan, esimerkiksi töihin pääsemiseen ja tämän tyyppiseen, niin se olisi kuitenkin hyvä, että ensiksi saisi sen oman puskurirahaston kuntoon, joka sua auttaisi näitä yllättäviltä menoilta. Ja sitten sen jälkeen nämä muut asiat, mahdollisesti ehkä rahoituksen kautta tai sitten vasta sen puskurirahaston säästämisen jälkeen että esimerkiksi autoa niin en lähtisi ostamaan viimeisistä pennosista, vaan miettisin siihen jonkun muun tyyppisen ratkaisun, että mitä kautta se hankitaan. Oliko sulla? Ei, mun mielestä sanoit oikein hyvin tuohon. Ei lisättävää. Ei lisättävää. Siellä Minde jatkaa kiipimistään. Sitten seuraava kysymyksen pari. Mikä se säästöjen merkitys on taloudelliselle turvallisuudelle? Mitä se pyrkii tekemään, että sulla on se puskurirahasto siellä kunnossa? No juurikin näin. Eli se, että sulla on puskurirahasto kunnossa, niin sillä on niin kuin psykologisesti iso vaikutus siihen sun omaan olotilaasi. Se vähentää stressiä odottamattomissa tilanteissa. Sulla on kykyä, sulla on keinoja selvitä siitä odottamattomasta ongelmasta, mikä tulee vastaan. Sun ei tarvitse nojautua näihin pikavippeihin tai tämän tyyppisiin, vaan sä pystyt pitämään sun taloutesi kuosissa. Ja sitten sen jälkeen, kun siitä on päästy ylitte, niin sitten kerryttää sen taas takaisin. Eli se on niin kuin se tarkoitus siellä.
totta kai joillekin ihmisille toi sininen vaihtoehto, että saa olon tuntumaan niin kuin olon rikkaaksi, mutta lähtökohtaisesti sen niin kuin rikastumiseen tai vaurastumiseen, niin siihen löytyy muita vaihtoehtoja kuin sitten se puskurirahasto, eli se tilisäästäminen. Nopeasti se ei auta rikastumaan, eli niissä tuotot jää pieniksi ja tekee rahan käytöstä vähemmän tärkeää. No, rahan käyttö mun mielestä, niin kyllä siinä olisi aina hyvä olla niin kuin se järki. Että se on niin kuin tärkeää, että miten sitä käytetään, vaikka sitä sitten puskurirahastossa olisikin. Ja tuohon Samin lisäksi vielä, niin lisäisin semmoisen, että se on ihan tiedetty asia, että rahastressi on yksi suurimmista stressin aiheuttajista, mikä on niin nuorilla kuin aikuisilla. Eli jos saa sen haltuun niin sanotusti, että saa kerrytetty sitä puskuria, niin saa itseltä aikamoisen huolenaiheen niin sanotusti sivuutettua. Eli todella hyvä juttu. Niin tässä voidaan puhua, että tämä on ihan oikein terveydellinen asia, että sekä psyykkisesti että varmaan fyysisestikin, että jos sitä stressiä pystytään vähentämään tämän tyyppisellä keinolla, niin se on ehdottomasti semmoinen, mikä kannattaa ottaa käyttöön. Kyllä. Sitten seuraava kysymyksen pariin. Eli jos sä haluat ostaa kännykän vuoden kuluttua, mihin kannattaisi säästää? Jes, eli sieltä tuli vastauksia. Tässä oli ehkä semmoista pientä kompaa, kun oli noita muita sijoittamisen vaihtoehtoja. Puhuttiin vuoden mittaisesta ajanjaksosta. Kuitenkin nämä sijoitusvaihtoehdot, mitkä tässä on, puhutaan kustannustehokkaista osakerahastoista, suorista osakkeista tai metsästä, niin ne on kaikki itse asiassa lähtökohtaisesti, kun puhutaan siellä sijoittamisesta, niin se on semmoinen 7 vuotta plus suositeltu sijoitusaika. Eli tämmöisien kautta niin toki voi olla, että tulee huippuvuosi, saa siitä paljon tuottoa ja voikin ostaa vaikka sen uusimman Apple iPhonein eikä mitään käytettyä mallia. Mutta se, että sitä ei voi taata. Nämä on myös sijoitustuotteena osakerahastot ja osakkeet on sellaisia, että vuoden aikana ne voi heilua tosi paljon. Saattaa olla, että siellä on useita 10% tippunut niiden arvot alaspäin, jolloin sitten ei ehkä pystykään sitä just siihen kännykkään käytettävää varallisuutta käyttämään. Eli siinä kohtaa vuosi on lähtökohtaisesti aika lyhyt aika. Metsä sen sijaan niin ei ole semmoista varallisuutta, mistä pääsisi nopeasti esimerkiksi eroon, että sen pystyisi muuttaa rahaksi, että siellä saattaa jopa lunastusajat olla jo vuoden mittaisia. Tästä syystä tämmöistä pientä hankintaa varten vuoden kuluttua, niin se paras paikka on säästötili. Hyvä. Nyt jätetään se säästäminen taka-alalle ja ruvetaan katsomaan vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Ja otetaan tämä sijoittaminen mukaan nyt tähän keskusteluun. Sijoittamisessa ensimmäinen kysymys, että mikä olisi semmoinen hyvä neuvo aloittavalle sijoittajalle? Hyvä. Sieltä tuli oikea vastaus. Eli siinä vaiheessa, kun ollaan aloittamassa, ei olla välttämättä vielä ihan hirveä tunneta markkinaa aivan täydellisesti, eikä ihan jokainen pieni yksityiskohta sijoituksesta ole vielä hallussa ja näpeissä, niin se on järkevää, että sen sijoittamisen aloittaa semmoisella pienellä summalla, semmoisella, minkä heilahteluja pystyy sietämään. Ja sitten tosi tärkeää on myös, että se olisi hajautettu tavalla tai toisella. Eli tuo punainen vaihtoehto, että sijoita kaikki varasi yhteen kohteeseen, niin yksittäiseen kohteeseen sijoittamalla sulla on mahdollisuus onnistuessa saada tosi hurjat tuotot. Mutta siellä on myös se toinen puoli riskissä, että yksittäinen yritys, yksittäinen sijoituskohde saattaa mennä täydellisesti konkurssiin tai maksukyvyttömyyteen tai tämän tyyppiseen tilanteeseen, milloin sitten on mahdollisuus myös siihen, että menettääkin kaiken, mitä sinne on sijoittanut. Ja tämä on sellainen, mikä nostaa sitä riskiä ylöspäin ja tämmöisen aloittelevalle sijoittajalle niin on tosi ikävä isku, jos käy niin, että kaiken, mitä on laittanut, niin menettää. Sininen vaihtoehto, käytä vain velkarahaa sijoituksiin, ei tosiaan ole aloittelevan sijoittajan toimi. On kyllä semmoinen, mitä sitten vähän enemmän harjaantuneet saattaa jossain kohtaa käyttää, mutta sekin on tosi tärkeää, kun velkarahaa käytetään sijoituksiin, että se tehdään hallitusti.
se tehdään riskit huomioiden ja niiden, että pystytään myös ne riskit kantamaan. Ja sitten tuo vihreä vaihtoehto, että älä tee mitään ennen kuin sinulla on täydellinen sijoitustietämys. Mä voin sanoa, että sijoituspäällikkönä mulla ei ole täydellistä sijoitustietämystä. Henkka, sulla ei ole täydellistä sijoitustietämystä. Ei ole edes Goldman Sachsin parhailla sijoitusanalyytikoilla ei ole täydellistä tietämystä sijoittamisesta. Kenelläkään ei ole. Eli jos ei tekisi mitään ennen kuin olisi täydellistä, niin sitten ei aloittaisi koskaan. Ja sijoittajalle on tosi tärkeää, yksi niin kuin tärkeimmistä asioista, mitä sijoittamisessa voi tehdä, on se, että aloittaa. Koska mitä pidemmän aikaa pystyt sijoittamaan, tässä tulee myöhemmin vielä siitä materiaalia, niin sen enemmän se sua sit loppujen lopuksi palkitsee. Eli siinä mielessä tämä keltainen vaihtoehto, aloita pienellä summalla, hajauta sijoituksia, tutustu, miten se homma toimii. Ja voitaisiin lisätä vielä, että tee sitä jatkuvasti. Juu, säännöllisesti. Se olisi hyvä lisäys siihen vielä. Ja mitä toi sijoittaminen on? Eli käytännössä sijoittaminen on tämmöistä siirrettyä nautintoa. Sä et hanki tällä hetkellä sillä rahalla, mikä sulla on, niin itsellesi jotain hyödykettä, esimerkiksi sitä uutta kännykkää tai tämän tyyppistä, vaan pistät sen rahan syrjään ja pyrit saamaan sille rahalle tuottoa, jotta se rahamäärä olisi isompi joskus myöhemmässä vaiheessa. Se voi kuulostaa monimutkaiselta, mutta se ei loppujen lopuksi ole sellaista. Ja sijoittamisessa, jos sen haluaa jakaa karkeasti, niin on oikeastaan 2 tapaa sijoittaa. Toinen vaihtoehto on, että rahaa annetaan lainaksi. Sitä kutsutaan silloin korkosijoittamiseksi. Esimerkiksi kun pankki lainaa rahaa asiakkaille, me tehdään itse asiassa korkosijoituksia. Ja sitten taas toinen vaihtoehto on, että hankkia omistusosuus jostain sijoituskohteesta. Ja nämä onkin sitten moninaisempia, eli omistusosuus voidaan hankkia esimerkiksi osakeyhtiöistä osakkeita, rahasto-osuuksia, sijoitusasuntoja, metsää, muuta kiinteätä omaisuutta tai myös erilaisia monimutkaisempia sijoitusinstrumentteja, mutta kaikki on tällaista, mistä hankitaan niin kuin omistus. Ja lähtökohtaisesti, jos mietitään noiden 2 eroa, niin rahan lainaaminen on lähtökohtaisesti pieni riskisempää, mutta myös pieni tuottoisempaa, kun sitten taas omistaminen sijoituskohteesta on riskikkäämpää, mutta lähtökohtaisesti pitkällä ajalla tuottoisampaa. Näin se menee sijoittamisen pääpointit. Sitten seuraava kysymys. Mikä on yleisin tapa hajauttaa sijoituksia? Hyvä. Sieltä tulikin oikea vastaus. Eli nykyään yleisin tapa hajauttaa sijoituksia on sijoittaminen useisiin eri omaisuusluokkiin, on ne sitten osakkeita, rahastoja, oma asunto. Suomessahan pitkään oli tämmöinen niin kuin yhden sijoitustyylin tapa, että se ainoa omaisuuslaji oli käytännössä asunto, mikä sitten oli monen ihmisen ainoa sijoitus, mutta nykyään tämä on muuttunut onneksi laajemmin hajautetuksi jo. Se on semmoinen asia, mikä myös yksinkertaisesti pienentää riskiä, kun on useampi eri omaisuusluokka omassa salkussaan. No miten se sijoittaminen sitten onnistuu? Eli käytännössä sijoittaminen voidaan sijoittaa joko korkoihin ja osakkeisiin suoraankin. Korkoihin se on toki vaikeampaa, että yleensä nykyään sitä tekee isommat instituutiot, mutta sitten osakkeisiin suoraan sijoittaminen niin on yleensä aika monen piensijoittajan niin kuin, kikkapankissa myös mukana, mutta sitten jos itsellä ei ole niin kuin sellaista intoa tehdä tätä yritysanalyysiä, lähtee miettimään, että mikä näistä sijoituskohteista on järkevää, niin kyllä ne on nämä sijoitusrahastot, mitkä tarjoaa useimmille helpomman ja valmiiksi hajautetun vaihtoehdon. Se myös mahdollistaa sen, että vaikka 50 kuukausisäästöllä sun rahaa voi valua vaikka 140 yhtiön osakkeisiin, kun sitten taas, jos sä suoria osakkeita ostat, niin ei kannata tehdä edes 50 sijoitusta, koska siinä on kulut sitten lähtökohtaisesti aika paljon isommat. Eli tuon rahaston niin kuin idea on semmoinen, miten mä ajattelen rahaston, niin se on tämmöinen niin kuin säkki, minne on koottu yhteen useampia eri säästäjiä, pienempiä säästöjä, ja niitä säästöjä sitten sijoitetaan yhdessä porukalla tämmöisiin erilaisiin yrityksiin tai korkosijoitustuotteisiin. Ja silloin kun usea pieni henkilö, pieni niin kuin rahamäärä on koottu yhteen, että siitä tuleekin yhtäkkiä satojen miljoonien potti,
niin tämmöisellä rahamäärällä pystyy sitten saamaan tuolta sijoitusmarkkinoita parempia diilejä. Ja minkä takia se on yksinkertaisempaa sitten, kun tuo suora sijoittaminen, niin sijoitusrahastoilla meillä säästöpankissa niin on jokaisella ammattimainen rahastonhoitaja, jolloin sitten säästäjän ei itse tarvitse pohtia niitä sijoitusratkaisuja, vaan tämä rahastonhoitaja tekee ne kaikki päätökset siellä. Ja niin kuin tuossa alussa jo mainitsinkin, niin rahastoon sijoittamalla pystyt säästämään kustannustehokkaasti, oli sun säästösumma 50 euroa tai 50 000 euroa, niin se menee kuitenkin sit aina kustannustehokkaasti verrattuna noihin osakkeisiin, jolloin se sit useasti on piensijoittajalle niin kuin järkevämpi vaihtoehto. Nyt tulee monivalintakysymys. Suuria tuottoja voi saada mistä? Yes. Eli siellä oikeat vastaukset ovat laatimalla sijoitustrategia ja säästämällä pitkäaikaisesti. Ja niin kuin tuossa alussa mainittiin, tai hetki sitten mainittiin, niin silloin kun halutaan suuria tuottoja, niin siinä sijoittamisessa on silloin mukana myös sitä suurempaa riskiä. Eli kyllä se sitten vaatii sitä, säästötilin kautta sä pääset jonkunnäköisille tuotoille, mutta jos sä haluat saada sitä isompaa tuottoa, niin silloin täytyykin olla hiukan niillä riskikkäämmillä osakemarkkinoilla, osakerahastomarkkinoilla mukana. Se riski yleensä tarkoittaa sitä, että siellä tapahtuu niin kuin heiluntaa. Siellä yritysten arvot laskee ja nousee enemmän, mutta semmoista, kun puhutaan niin kuin laajasti hajautetusta rahastosta, niin semmoista niin kuin kaiken menettämisen riskiä niin ei kannata aivan liikaa pelätä, että sen todennäköisyys on hyvin epätodennäköinen. Ja sitten tuolla vihreä vastaus sijoittamalla rahat tyynyn alle, niin siinä ei sijoiteta muuta kuin pää tyynyn päälle sit siinä kohtaa. Sitten, mitäs tarkoittaa korkoa korolle ilmiö? Yes. Sieltä tuli oikea vastaus, eli korkoa korolle ilmiöllä tarkoitetaan nimenomaan sitä sijoittajan parasta kaveria. Kun on pitkän aikaa säästänyt, niin sitä korkoa kertyy ensinnäkin siitä säästetystä pääomasta, mutta sitten siitä korosta tai tuotosta, mitä siinä on jo valmiiksi kertynyt, niin se tulee siihen päälle. Ja tämä on semmoinen niin kuin kertautuva asia, mitä pidemmän aikaa säästään, sen isommaksi kulmakerroin siitä sitten kasvaa loppujen lopuksi ylöspäin. Ja Albert Einstein aikana on sanonut, että korkoa korolle ilmiö on maailman 8. ihme, ja ihmiset ei sitä juuri niin hyvin ymmärrä. Suosittelen lämpimästi, että kannattaa käydä näitä erilaisia sijoituslaskureita laskemassa, ja tekee sen laskelman sitten loppujen lopuksi aika pitkälle aikavälille, niin huomaa, kuinka paljon se sitten sieltä kasvaa. Tässä seuraavassa kuvassa niin on esimerkki korkoa korolle ilmiöstä tällä lyhytaikaisena. Puhutaan 100 euron sijoituksesta, ja kun se tekee 5% vuosikorkoa, niin sehän tarkoittaa, että 100 euroon tulee 5 euroa ekana vuonna lisää. Mutta nyt seuraavana vuonna, kun tämä kasvaa 5%, niin se ei olekaan enää 5 euroa, mitä tulee lisää, vaan se 5% tulee 105 euroon päälle, jolloin se ei olekaan 110, vaan se on 110,25. Okei, tokana vuonna ei kuulosta vielä kauhean isolta, mutta sitten kun näitä vuosia alkaa kertaantua, niin se moninkertaistuu ajan myötä. 10 vuodessa 5% sijoitus tekee noin 75% tuottoa. Jos se on 7,5% vuosituotolla, mikä on tämmöinen keskimääräinen osakemarkkinoiden tuotto, niin voi laskea, että 10 vuodessa keskimääräisesti sijoitus noin 2-kertaistuu. Ja sitten kun mennään pidemmälle ja pidemmälle, niin teillä nuoret ihmiset, teillä on mahdollisuus vielä saavuttaa aika isoja summia siellä ihan tämmöisellä säännöllisellä 100 euron kuukausittaisella säästämisellä. Ja niin kuin tuossa nyt oli, että se aika, se on ratkaiseva tekijä. Ei ole ajatuksena se, että säästetään itseään mihinkään henkihieveriin,
vaan sen olisi hyvä olla, että se säästäminen ja sijoittaminen, mitä teette, niin on koko ajan suhteessa siihen budjettiin, minkä te olette tehneet. Sen olisi hyvä olla semmoinen, kun se puskurirahasto on saatu kuntoon, keskitytään tänne sijoittamisen puolelle, niin siinä kohtaan sen sijoituksen olisi olla hyvä sen kokoinen, että siitä huolimatta, että te laitatte säännöllisesti tuonne sijoitukseen syrjää varallisuutta, pystytte elämään täysin normaalia elämää ilman, että joudutte hirveästi tinkimään mistään. Se on niin kuin se pointti, koska tällä tavalla toimien te myös sitoudutte siihen säästämiseen ja sijoittamiseen entistä paremmin ja takaatte itsellenne, että sitten silloin tulevaisuudessa joskus, kun ei ole enää teistä itsestänne kiinni, kuinka paljon tuottoja pystytte tuloja saamaan, niin teillä on itsellänne valinnanvaraa tehdä sitten ratkaisuja omasta elämästänne. Sami sanoi tuossa ihan älyttömän hyvin ja vei oikeastaan sanat myös munkin suusta, mutta kun puhutaan sitten puskurirahastosta, niin mennään ihan pikkasen taaksepäin vielä se oman talouden suunnitteluun, niin se nimenomaan, että kun se puskurirahasto on kunnossa ja päästään säästämään pitkäjänteisesti, rauhassa johonkin teille sopivaan tuotteeseen hyvin suunnitellusti, niin silloin se antaa teidän talouteen vakautta niin kuin monesta eri suunnasta. Siellä on teille tuottavaa elementtiä tulevaisuutta varten, mutta myös niin sanotusti pahan päivän varalle se puskurirahasto, mitä pystyy pikkasen myös hivuttamaan tänne päin, eli pystyy myöskin aktivoimaan, jos se tasaus näyttää niin kuin semmoiselta, että se kestää ja että se on se tilanne vakaa. Mutta kaikki perustuu nimenomaan tähän suunnitelmallisuuteen ja pitkäjänteisyyteen myös sijoittamisen puolella kuin säästämisessä. Ja tottahan sekin on, että budjetti ei ole mikään kiveen hakattu käsite, vaan sehän muuttuu koko elämän aikana. Tulot muuttuu, menot muuttuu. Tämä on nähty tosi voimakkaasti niillä, jotka nyt omaa itseään esimerkiksi elättää, niin vuodesta 2022 tähän hetkeen, niin aivan hirveästi on niin kuin eri tuotteiden hinnat noussut ympäri, niin kuin kaupoissa niin kuin ruoan hintaa kasvanut, inflaatio on niin kuin vaikuttanut siihen, että kaikki tuntuu kalliimmalta ja se tulee satelemaan myös tuonne vuokra-asuntojen hintoihin ja tämän tyyppiseen ajan myötä. Mutta sitten samanaikaisesti toivottavaa olisi, että palkat nousee, jotka pystyy sitten tätä kattamaan, mutta se ei ole aina tasapainossa se, että mitä maailmalla tapahtuu, vaan niihinkin maailmalla tapahtuviin markkinamuutoksiin, niin hyvä olisi varautua sillä, että saat niin kuin taloudellisesti, saat itsesi turvannut siinäkin tilanteessa. Just näin. Sitten kysymys. Mikä on suurin riski sijoittamisessa? Puhutaan nyt, tuossa on suurin, mutta puhutaan semmoisesta niin kuin, yleisestä. Mikä niin kuin on se yleinen suuri riski sijoittamisessa? Juurikin näin. Eli kun puhutaan laajasti hajautetusta rahastosta, on se vaikka osakerahasto tai korkorahasto, niin se on nimenomaan se markkinariski, eli mitä markkinoilla tapahtuu, jossain asiassa korot laskee, osakkeiden arvot lähtee sen takia nousuun tai jotain inflaatioasioita. Tämä puhutaan niin kuin monista niin kuin omituisista termeistä, mutta ne vaikuttaa siihen markkinaan. Yritysten hinnat nousee ylöspäin, osakkeiden hinnat nousee ylöspäin, välillä ne laskee alaspäin ja se vaikuttaa siihen, että miten ne teidän sijoitukset pärjää. Ja tätä tapahtuu koko ajan. Niiden osakkeiden arvot laskee, niiden osakkeiden arvot nousee, mutta sitten kun vedetään sitä niin kuin nauhaa pitkälle, katsotaan niin kuin kauas tulevaisuuteen, niin aina ne on kuitenkin sieltä noussut. Et se keskimääräinen tuotto, jos puhutaan osakemarkkinasta, että se on 7,5%, niin se ei tarkoita, että se menee luotisuoraan viivaan 7,5%, vaan jonain vuonna se nousee 20%, laskee 15%, nousee 20%, laskee 11%, ja hetken päästä, kun siinä vedetään viivaa, niin huomataan, että se on keskimäärin tehnyt noin 7% vuodessa. Toi punainen vaihtoehto niin on tosiaan suuri riski, mutta kun siinä puhutaan, että kaikki rahat menettää varmuudella, niin se varmuudella oli semmoinen, mikä tuosta lyö pohjan pois. On teoriassa tosiaan mahdollista, että kaikki rahat voi menettää sijoittamisessa, mutta se vaatii jo laajasti hajautetussa osakerahastossa sitä, että jokainen sen sisällä oleva yritys menisi samanaikaisesti konkurssiin ilman, että salkunhoitaja sitä huomaisi. Se on mahdollisuutena teoreettinen, mutta ei siihen kannata ihan hirveästi hirttäytyä kiinni, se on sen verran epätodennäköinen. Sitten sijoitus harvoin pysyy tuotto ihan täysin vakiona, ja sijoituksen tuoton kasvaminen, niin sehän on ihan hieno asia. Toki jos liian nopeasti kasvaa ja vaikuttaa jollain tavalla muuten ajatteluun, niin se on sitten ehkä negatiivinen asia, mutta kyllä se yleisin riski
on just se, että niitä osakkeiden arvo sitten laskee. Kiitos. Siinä oli oikeastaan meidän tämmöinen lyhyt oman talouden tuokio ja toivottavasti saatte tästä itselleni jotain työkaluja arkeen. Saatte ajatuksia siihen, että jos siellä on joku, joka katsoo, kenellä on vähän tiukalla se talous jo ja mennyt vähän väärään suuntaan, niin apuja siihen, että mihin voi lähestyä, miten sitä apua saa ja mistä sitä kannattaa pyytää. Mutta ne, kenellä on vielä sanotaan, että alkuvaiheessa taipalet ja miettii, miten sitä omaa taloutta suunnitella, niin toivottavasti tämä antoi teille jotain, että se olisi meille erittäin miellyttävä asia, että olisi auttanut teitä sitten jotenkin. Kyllä, ja jos yhtään enempää kiinnostuitte asiasta, niin missäpä ikinä Suomea katselettekaan tätä, niin suosittelen lämpimästi, että googlatkaa, että mistä löytyy lähin säästöpankki. Ja varakkaa sieltä aika oman talouden tuokioon, niin te pääsette just teidän omaa asiaa käymään läpi sitten talouden asiantuntijan kanssa, että hän mielellään ottaa kyllä varmasti vastaan. Just näin. Haluaisin kysyä loppuun vielä, että kun meillä on muutama kuulija siellä paikalla, niin onko teille jotain kysyttävää, ajatuksia, jotain, mihin me voitaisiin koittaa sitten Samin kanssa vastata? Joo, oikeastaan mietityttää toi, että nuorilla on tosi paljon noita kaikkia esimerkiksi mahdollisuuksia ottaa just jotain opintolainaa sun muita, niin neuvotteko tekin myös sitten teillä niin siihen, että mitä ja kuinka paljon kannattaa nostaa ja ehkä myös, että mihin sen sitten käyttää, että sen käyttäisi myös fiksusti? Kyllä meillä kun opintolainasta nuori kysyy, niin me käydään yleisesti ottaen läpi, mitä elementtejä siihen liittyy ja myöskin sitä, että mihin käyttötarkoitukseen sitä kannattaa käyttää. Eli käydään vähän läpi sitä, että mikä on fiksu ja mikä ei välttämättä, ja kuunnellaan totta kai vähän sen nuoren omat ajatukset myöskin, tai nuoremman aikuisen tai aikuisen ajatukset siinä, että mitä hän on itse miettinyt, ja annetaan totta kai näkemystä, vaikka sitten nuori sen loppujen lopuksi itse sitten päättää, mutta annetaan totta kai neuvoja ja vinkkejä, mitä ollaan itse nähty ja hyväksi todettu sitten. Toivottavasti vastasin kysymykseen. Kyllä vastasit ja oli hyvä vastaus. Ja tosiaan kiitos teille ja tämä oli todella mielenkiintoinen setti ja todella laaja ja antoi hyvän kuvan tästä, että miten sitä omaa taloutta voi lähteä sitten miettimään ja parantamaan. Ja tosiaan ottakaa nuoret ihmeessä säästöpankkiseurantaa myös somessa. Teillä on tosi hyvää kontsaa siellä ja sitten tutustukaa ehdottomasti myös että missä lähin säästöpankki löytyy, niin löydätte oikeat asiantuntijat. Mutta kiitos, me pistetään tästä äänitys poikki ja pistetään